Sarra on paras ystävä, mitä on. Iipi on pieni neropatti. No se, mihin hän me ollaan itsemme lukeroineet, niin on nörttistadion pop. joku synasana sinne vielä välillä. Niin, nörttistadion indie synapop. Joo. Ketäs muita sinne? Stadion synapoppia nörteille. Niin, niin. Ehkä. Joo, joo, se on se lokero. Joo, en mä tiedä. Missä? Kyllä mä nyt, joo, ei se nyt välttämättä tarvii olla se stadion, mutta voihan se olla. Voihan se olla. Mutta siis purkkapoppia nörteille. Freestyler. Rock a microphone. Oho. Straight from the top of my dome. Koska siinä on siis paras intro, mitä maailmassa voi olla. Se on niin hyvä, se intro. Siis se riittää. Mä voin vaikka pyytää vaan sen intron, sit voi jo vaihtaa, jos haluu. Mut kerta kaikkiaan. Kerta kaikkiaan. Olen myös pyytänyt sitä. Ei ujostella pyytää. Mm. Mä pyydän Bonnie Tylerin Holding Out for a Hero, koska pitää päästä vähän laulaa mukana. Bomb von Kensis, mä en laula mukana. Mä sanon Love Comes Quickly, koska se on niin kiva. Mutta mä olisin voinut sanoa myös Launch Actin, koska sit toi levy olisi kokonaan meidän. Niin, aivan. Mä valitsen Strokesilta ton, eikö se ole You Only Live Once? Niillä on niin älyttömiä ne biisiä, niin ei missään vaiheessa tuu missään esille. Niitä ei kyllä muista. Ei, mutta siis se Strokesin sanotuksen ylipäänsä niin pidän kovasti. Mä pidän kyllä tätä albumin tuloa, koska en ole vielä juuri muuta tehnyt. Mä oon ihan keltanokkona täällä musiikin saralla nyt itse. Varmaan niinku albumit, niinku tää ja Find Me Fall, ne on aina semmosia niinku, että tuntuu, että on tehnyt tosi ison työn ja sitten se näkee päivän valon ja se tuntuu aina isolta saavutukselta. Oskaria. Joo. Suurimpana ainakin. Kyllä. Nick Triania. Niin, koska kyllä. Koska otti meidät Solitille ystävällisesti huomaansa. Isä ja äitiä, puolisoa, lapsia. Joo. Tietysti. Kyllä. No niin, kaikkia ketkä auttoivat. Sitten joo, ehkä pitää miettiä se puhe sitten lähempänä, joo, vähän paremmin. Paljon siis on ihania ystäviä, jotka on, joo, tosi paljon auttanut monessa. Niin, Anna-Mari Nousiainen tehnyt meille jotain musavideoita älyttömän tukun vaan silleen puoli-ilmaiseksi. Niin kuin, että ihanaa, kun ihmiset on ollut tässä innoissaan mukana. Taitavat ihmiset. Niin. Suoratoisto, koska juurikaan muita ei enää nykyään kuule, jos ei ole erikseen sitä laitetta säästänyt viime vuosikymmeniltä, jolla niitä kuulee. Niin kyllä, mutta kyllä sitä nyt niin kuin tässäkin, kun tämä tuli, niin huomasit, että kaipaa kyllä tosi paljon, että saa jonkun fyysisen asian siitä levystään, että se oli tosi vaikea päättää, että mikä se sitten olisi. Tai ei se olisi ollut yhtään vaikea, jos olisi rikas. Niin. Mutta sitten, kun nyt niin kuin jos on silleen ei mikään super mainstream bändi, jolla on ollut budjetit kaikkeen, niin sitten kyllä täytyy miettiä, mitä kannattaa
Niin sitten me päätettiin tehdä kasetti ja se on kyllä ollut meille ainakin just sopiva, koska me ollaan itsekin täysin pieniä ja pönttöjä ja kasettikin on pieniä pönttöjä. Joten ehkä sanon sen nyt ykköseksi, koska me justiinsa se me ehtii, niin se saa nyt hetken kyllä olla siellä korkeimmalla. Niin. No jos meistä yritettäisiin leipoa jotain muuta kuin mitä me ollaan, niin se ei ehkä menisi läpi. Jep, meillä on kyllä siis ihan tosi hyvät oltavat tuolla Solidilla. Se on tosi ihanaa, miten siellä panostetaan ja ollaan, niin kuin, tehdään töitä sen eteen, että tämä toimii ja saa myös näkyvyyttä ja silleen, että vaikea kuvitella sieltä niin poistumista. Mulla on ainakin lyrikoissa aina itsellä semmoista, että meneekö tämä nyt liian jotenkin melodramaattiseksi ja semmoiseksi jotenkin liian tunteelliseksi jollain tavalla. Mutta mä uskon teihin, kun te sanotte, että niin pop-musiikki saa olla. Niin, ja sitten se riippuu, miten sen tekisi. Niin. Varmaan noin voisi tehdä. Niinpä, silleen, kliseisellä tavalla. Kuulostaisi ällöttävältä tai jotain, mutta ei se kuulosta. No, ehkä ei nyt kaikkialla, mutta voisi sanoa jonkun semmoisen virheettömyyden tai jonkun, että vaikka laulusuorituksissa, että sitä itsekin miettiikin, kun siellä laulukopissa on ja kuuntelee jälkikäteen ja kaikkea, että se ei tarvii olla silleen, ettei se muutu kliiniseksi vaikka laulusuoritusta jotenkin, että se, et vaikka mistä itse tykkää ihan sikana jossain biisissä, ei siis omassa vaan jossain muussa, niin vaikka just se, että siellä kuuluu semmonen epätäydellisyys siinä laulusuorituksessa. Ehkä semmonen. No mun isä ei ainakaan pidä siitä, koska se on englanniksi. Mutta mut mun äiti kyllä, se tää voisi olla, tai on sille niinku selkeämmin semmonen genre, mistä tykkää. Ja mun mielestä noi Iitin koukuttavat melodiat on kyllä semmonen, mistä varmasti monisukupolvi nauttii. Ja kirjallisuudesta nauttii myös monisukupolvi. Näin on. Täältä saa kirjavinkkejä. Kyllä. Meillä pitäisi olla podcast. Pitäisi monta. Niinpä. Mutta mistä? Monesta asiasta. Mitä me aina? Siis musta tuntuu, että tähän on jotain ilmiselviä vastauksia. Niin onkin. Siis meillähän menee aina, kun mennään studiolle. Niin. Mä tiedän, siis Osku pitäisi olla mukana tässä podcastissa. Mutta siis meillä menee aina tunti tai kaksi siihen, että me puhutaan jostain. Monesti se ehkä liittyy semmoiseen niinku eettisiin ongelmiin niin elämässä. Niin. Semmoisiin valintoihin. Mun mielestä se olisi aika mielenkiintoinen podcastin aihe. Mä kerrottaisin, että mikä on oikein. Kuinka käyttäytyä? Käytöskoulussa. Se on hirveä. Joo. Rules for. Joo, se olisi se. For behavior. Joo. Mä otan lista ykkösen, koska siinä tuntuisi, että saisi jotenkin se ehkä niin päällimmäisenä tulee, että sitten on tehnyt jotain oikein. Että, no ai. Vai, niin, en tiedä. Mut kyllä sehän ainakin kertoo siitä, että iso yleisö tykkää. Mä ottaisin sen keikan, koska se olisi tosi kivaa soittaa monelle ihmiselle. Ja mä ajattelin, että sä otat sen keikan, että sä voit kieltäytyä siitä, niin kuin Pointit teki silloin. Ai niin, me kieltäydyimme ensimmäisestä tavastien keikasta. Mutta mä en siis muista miksi, mutta se ei ollut mikään oma hyväinen juttu. Ei, ei se oli. Mutta kumminkin. Niin, mut kyllä se keikka, joku täys tavastia, niin olisi supersiistiä ja hieno kokemus ja
Ja sekin kertoisi, se kertoisi musta, että on tehty jotain oikeasti. Mm. Ihmiset haluaa tulla kuuntelemaan sinne ja bailaa. Ja... Mutta ei, ei koronan aikana. Niin. Vain elämää ei missään, pois, missään nimessä sen takia, että kyllä en menisi. Kyllä menisin mentäis, kuule. Mentäisi ja itkettäisi. Itkettäisi. Ihan. Kuule. Joo, ei mitään. Annetaan ne kaikki. Ei ongelmaa minkään kanssa. Ei. Voisiko olla Trappasin Mimmin, se on loukus, sen nimi on nyt Mrs. Hämähäkki. Tein just milleen mun Diorin housut, en tarvii sun perunasäkkiä. Tosi hyvä, no niin. Eikö se ole? Mennään noin. Joo.